No niin, terve terve, arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla. Ja tänään ollaan taas Mass Effect Andromedan parissa, kääritään oikein hihat ylös ja ruvetaan hommiin. Viime kerralla, vihdoin ja viimein, pitkän tauon jälkeen hypättiin taas pääjuonen pariin. Se tuli itse asiassa kommentteja, että jos puhutaan nimenomaan tästä Meridian jutusta tai tästä pääjuonesta, ei noista niin kuin priority-tehtävistä, niin siis mitä siitä tuli? Joku 60 jaksoa suunnilleen oli taukoa. Eli siis ihan äly. Erittäin pitkä tauko edellisestä kerrasta. Ehkä vähän liian pitkä tauko. Et eihän tää ehkä niinku rakenteeltaan nyt ihan nappiin mennyt tää meidän pelailu, mutta sillä ei maha mitään. Nyt mennään näillä eteenpäin. Ja pirun siisti tehtävä oli toi Meridianissa. Tai sehän ei itse asiassa loppujen lopuksi tainnut olla virallinen Meridiani, mutta se lokaatio viime kerralla niin pirun siisti kyllä visuaalisesti. No en mä tiedä, tuliko se varsinaisesti ehkä uusia vihuja, että se Arkonin miakkakin oli eikö se ollut periaatteessa vähän toisenlainen versio noista no niistä just, jotka pystyy muuttumaan näkymättömäksi, en nyt muista niiden vihujen nimiä. Mutta joo, Meridian was lost when the Scourge was launched against the Yardan. As the heart of the Vault Network, it is the key to restoring worlds all across the cluster, only when Meridian is found and secured. Joo, eli Suville pitäisi jutella. Ja tänne oli siis tullut Nakmor Drakilta read-email. Ja ihan niinku fiksuna tai hyvänä kommenttia siellä tuli, että pitäisi vissiin jutella nyt tyypeille, että saadaan sitä Movie Nightia. Ehkä tää muuten itse asiassa, vai vilkkuuks tää aina? Se taitaa kyllä aina vilkkuu. Niin, Movie Nightia saataisiin eteenpäin, mutta mä ajattelen, että aina kun tavallaan niin kun, no nyt jo autetaan varmaan aika monta kertaa peräkkäisissä jaksoissa ehkä tekemään tempestikierrosta, koska siis just aina niin kuin pääjuonitehtävien jälkeen yleensä tulee uutta dialogia. Ei aina, mutta aika usein. Joo. Katsotaan, onko tää niin kaikilla tyypeillä jotain. Saanko mä liian puhua sulle? Sä oot jotenkin aina vaikea puhua, koska sä et halua antaa prompti. Pathfinder, thought you might be Callow. I asked him for nav data. Data for what? Mapping the Scourge. Now we know it's a weapon, I hate it more. Designed to isolate, lingers well after the war. I know what that is. It's a minefield. They're vile, because it's not just about watching your step. They make normal life impossible. You get it. The long-term point is to hobble the way the whole population lives. Mark this. The Ket are bad, but whoever deployed the Scourge, they're some motherfuckers. Äidin panioita kaikki. Vähän oudosti toi FPS tossa itse asiassa jotenkin droppaa. En tiedä miksi. Onks Jaali täällä taas? Ai niinku Jaaliala, sehän oli se uusi tieto. Hello, Sarah. Have you come to see if I'm finally broken? To see what discovering that my people were invented has done to me? Siis mua oikeesti, siis ihan niinku silleen oikeesti harmittaa kyllä, että meillä ei ollut Jaali mukana tuossa tehtävässä. Ja kun mä vielä niinku mietin sitä, että mut kun ei vaan niinku muistanut yhtään, että siellä tuli. Tai kun mä mietin, että tässä nyt voi ehkä tulla jotain niinku angaroihin, kun näitä on täältä kumminkin kotoisin, mutta ei sit vaan niinku, ei muistanut. Mutta ei vähän mitään. Just here if you need to talk. I can't imagine what you're feeling. I've been staring out the window, trying to figure that out. That's new. True. Angara are usually very free with our feelings. Not talking about all Angara. I'm talking about you. I'm numb. I'm in awe. There's a peace in knowing that though the universe is beyond your understanding, it doesn't need your understanding to function. That you may even have a hidden destiny. We don't even know how large that hidden plan is. It may span galaxies. Exactly. And if once we know our place in that plan, we could fulfill it
and even better it. I'm not broken, Sarah. I'm excited. The Angara were created for a purpose. We were given vaults and golden worlds, all these advanced tools, and there is nothing the Ket can do about it. The future holds more for the Angara than a never-ending war on the Ket. Much more. Those bony bastards will put up a fight. Let them. It doesn't matter if we were created by a god, reborn from our ancestors, or exist as the dream of an AI superpower. This discovery changes nothing except ourselves. And that's Everything. Yllättävän, niin, no siis niin, todellakin voi sanoa yllättävän positiivinen, niin kuin Sarakin tuli silleen niin kuin tilitystä kuuntelemaan, mutta I'll see you later. joo. Ihan siis silleen niin kuin mielenkiintoista, koska siis kyllähän, no, tietysti ihmishistoriasta nyt voi aina puhua lähinnä, koska se on ainoa, mikä on oikeasti tapahtunut. Mitä, eikö Mass Effect ole oikein? Mutta just tavallaan, että kyllähän ihmiskuntakin on aina etsinyt sellaista tarkoituksen, tai niin kuin, että mikä on tarkoitus, elämän tarkoitus ja näin päin pois. Niin tavallaan nyt heille on niin kuin aika selkeästi jotenkin ehkä annettu sen, niin, kyllähän siihen tietysti, voihan se olla aika niin kuin sellainen positiivinenkin juttu. Yllättävä, mutta ehkä nyt niin kuin hetken pureksittua, niin ihan jopa ehkä looginenkin reaktio. Toisaalta väitän kyllä, että edelleen, että myös toinen reaktio olisi myös looginen, mutta joo, meillä olisi taas yksi podi. Näillähän me ei sinällään tosiaan mitään tehdä, mutta kai me varmaan sinne scienceen nyt edelleen ihan vaan siis sillä logiikalla, että me ollaan kumminkin. Science on meidän juttu. Mä nyt käyn sen sähköpostin nyt itse asiassa lukee ensin ihan sen takia, että jos se tavallaan avaa jotain dialogia. Extremely quick thinking for a human. You saw the perfect drop zone just in time. Well, we humans get lucky sometimes. I'm glad to have that kind of luck on my flight deck. Joo. Ja tää on ihan siis uskomaton määrä viestejä. Mitä ihmettä? Drakilta ensimmäisen kuitenkin. Hi kid, you ever play fire-breathing treasure moss of Doom? Heck of a game. Vetra somehow scared me up, okay? A copy. Meet me at Vortex and we'll play. Okay. Vortex taitaa Nexuksella. I'm free, Kerry. No sitä mä oon miettinyt, että Kerrystä ei oo kuullut. Hello Rider, I'm out. Your visit must have shaken things up, Come on by the Nexus and I'll tell you everything if you tell me all about that remnant city you found. Okay. Selvä juttu. Cities and Gardens, Koralta. That remnant city got me thinking about my rose garden, preparing the ground, planting for the future, all that. So the Jardan made the Angara. But what's the end goal? Were they part of some grand plan, preparing the ground for something else? Wonder if the Jardan had bigger plans for the cluster and where we'd fit in. Samoja juttuja. Zoe Walsburgilta. Hi Kalla, I'm trying the new auto address system you suggested. Hope it got your last name right. I wanted to say something. Thank you doesn't cover what it means to have someone share the burden. Mistä nää puhuu? Fly self, Zoe. Oops, don't worry about this, Ryder. I'll take care. Joo. Kuka on Zoe Walsburg? Nyt ei kyllä niinku muistu mieleen. Belief is weird from Liam. I don't talk about stuff like this because my mouth's an idiot. Hello? Get lost out. But we are in a weird space now. The Jardan made a people. Back in the Milky Way we were knocking on the door of stable clones, but that's different. The bits are already there. It's snapped together. So I go down this hole about making life and then I start thinking about Sam. Your dad made a kind of life. The amazing technical achievement that I look at and just I can't even really get the edges of it, and it's in your head. That's pretty damn special. Like I need another reason to think Pathfinder is something different here. I don't know the point of this. Sometimes you just write.
Liam has included a list of media themed to creation. Genres include theatrical, scientific play. Okay. Siis hirveä movie night mainittu. Se on viimeistä. Lexeltä viesti. Ryder, I've started my thesis on cat anatomy. I thought you would enjoy some of the more interesting facts I've discovered. 332 luuta, aika paljon. Cat have no reproductive organs. Yeah, similar to Turians and Quarians, cat are digidegrades, okay? The bone-like armor that covers their bodies are actually bones. Joo, eikö me tiedetty se jo? The cat have double the amount of taste buds as average human, okay? Vähän random. The last person you want to hear from, Medro Adden. Eikö tää ollut siihen? Joo. I should be brief. No doubt the good Major Salem Varn is watching any comm channels I might use. The others and I understand the huge responsibility we face for what we've done. In addition for the details I'll send to your Sam, we intend to quietly filter intelligence to the militia and feed falsified data back to the Ket as much as we dare. Small degrees of change, but even that could make a great difference down the line. Lastly, thank you for calling me disciple. I need to remember that, as I must remember the screams aboard Archon's flagship. Joo, ja sit Movie Night. Lexilta. Ryder, Liam's Movie Night seems to be catching everyone's interest, especially Track and BB. They are well, perhaps we should talk. Okay? Ei siis Lexille nimenomaan pitää jutella. Mutta mä käyn aika BBlle, että onko sulla mitään? Luis, kun sait meidän tehtävässä mukaan. I'm still trying to make sense of everything we learned at the Remnant City. I can't believe the Angara are designed. What are the implications? Far too many to sift through at once. It's mostly for the Angara to figure out. I can't imagine what this will mean to them. Helios is more and more interesting every minute. Anything you want to talk about before we head back into it? Thanks for chat. No ei. Onkohan Kallolle jotain? Toki me niin, kun Suville nyt ei viitti jutella, koska se varmaan trikkelöi. That's what the Solarian Ark was worth to our officers? Thousands of lives for maybe a future advantage against the Ket? I suppose you agreed, since you let those traitors walk free. Niin hetkinen, miten tää nyt siis niinku meni? Siis tää liittyy siihen Aidenin tehtävään, joo. Niin, se oli siis se, niin kun me tehtiin se diili, aivan joo, niinhän se menikin. The Ket have an empire out there. We can't match them for strength. We have to be smarter. This is why I prefer flying. Things are simple at FTL. I'll let you come. You know what? Joo, niinhän se itse asiassa menikin. Nyt muistan, mutta joo, träkki tuppa. Älä liiku mihinkään. Every time we fight an exalted Krogan, I think about how that could be me. I'd want you to kill me. Okei. We can talk more. Mikä reakti. Mut joo, tässä niinku selkeästi kyllä näkee, että kyllä tässä jotain sellaisia vakiolokaatioita nyt on, niinku, että Track ja Liam on ollut siis super pitkään tässä samassa. Toki me nyt ollaan Päijuonassakin oltu pitkään, mutta nyt mentiin kumminkin eteenpäin. Kuka puhuu? Kuka puhuu ja kenellä? Missä te ootte? So my buddy Jill, who Ah, by the no way, niin. can't stop singing your praises, wants to have a baby. And stop me if you've heard this one before. She asked me if I'd father it. Wow. That's huge. Right? What the hell are you going to do? I don't know. I'm still in the freaking out phase. Would it be totally crazy if I said yes? Voinko mä vastata tähän? Mun mielestä tää olisi sellainen niinku scientistin valinta. Are you kidding me? That would be completely insane. Why? You think I'm not ready? Think I'm too immature or something? This is the kind of thing you don't just jump into, Gil. It's one of those no turning back decisions. I hear you. And you know I've been thinking about it, Ryder. Becoming a dad. I don't want to just be a donor. Bringing a kid into the world wouldn't be enough for me. I'd want to raise the child with Jill. Sounds like you know what you want.
Yeah. It's funny, you can think until you're blue in the face. Sometimes you just gotta trust your gut. Se oli ehkä vähän enemmän niinku negatiivinen, mitä mä ajattelin, että sanoo silleen vähän niinku vitsaille, että onko se hullu? Just hope you're up for this. Me too. Thanks, Ryder. Or should I say, Auntie Pathfinder. Wow. Älä sano tota ikinä enää. Mutta joo, se on hyvä, että sä kumminkin kiitit mua, vaikka mä olin kyllä ehkä vähän Mulkvistin pete, mutta... Täällä ei pitäisi olla jotain, mutta se kuuluu varmaan ehkä täältä, jos Jaali jutteli Vetran kanssa, jos jonkun videopuhelun tai äänipuhelun. What are we going to do if Meridian isn't what we expect? What do you mean? What if it isn't where it's supposed to be? Or it doesn't work the way we think it does? Let's not worry about things we don't know yet. It's just we never really know what we're going to get with this remnant stuff. I've been going back and forth. Glee 1 second, worry the next. If it sounds too good to be true, it usually is. Learn that the hard way. The hard way is how we win. Every time something goes wrong, we learn a little more. More about the Ket, more about the Remnant. It's never a waste. Whatever happens, let's try to have fun doing it. Haven't we so far? 2 galaxies worth. Joo. Mua vaan nyt silleen myös toinen asia, mikä mua harmittaa, on kyllä oikeasti tää niinku pelailun rakenne, että mä ehkä jotenkin tavallaan luulin, että me oltiin oikeasti... No katsotaan kuinka paljon tästä oikeasti vielä näitä tehtäviä tulee, mutta ehkä jotenkin niinku vielä pidempänä loppua. Mutta tavallaan niinku, että oishan ton edellisen tehtävän voinut tehdä kyllä jossain kohtaa aikaisemmin. Ja... Niin, no joo. Ryder? Sulla ei... See you later. Siis Cora, meidän niinku second in command, ja oli vielä niinku mukana tehtävällä, joka nyt ei käytännössä vaikuta mihinkään, niin ei niinku mitään kommenttia Meridian tehtävästä. In the escape pod room. You should be too. Hint, hint. Halo? Mikä juttu? Mä luulin, että meidän panojutut on jo mennyt. Mitähän sillä on se? Dinner tonight. Fine grunnia roast, fresh vegetables. Joo. No niin. BB kävi jo syömässä liian aikaisin. Lost and Found Kallos Soap Opera OSDs. Mut joo, Lexillähän oli siis ihan niinku asia. Movie Nightiin liittyen. It's my night off. Just checking in. What are you reading? Harry's latest report on Scott. He's a troublesome patient. So you're not really taking the night off. Work-life balance has never been my strong suit. You're in a new galaxy. Perfect time to change old habits. If only it were that simple. How do you do it? Be both Sarah and the Pathfinder. Work is work. Life is life. I try not to mix the two. What about Suvi? Well, there are exceptions to every rule. Of course. Okei, eli Suvi on nyt niin kuin locked in, kyllä nyt viimeistään confirmed, kyllä se oli jo etukäteen, mutta... Tai siis, jo. Ollut. I hear Liam's planning to show some vids. If our duties ever give us time. Explains why Drac and PB are distilling something unsavory. Screw up the measurements and bathtub hooch can leave you blind, or worse. We can do better. Better how? An Asari liquor called Acantha. They used to run these wonderful black and white ads. There might be a bottle on the Nexus. It wouldn't be too expensive, I'm sure. Let me know if you find it. I'll let you get back. No mehän tulee nyt hirveästi Nexukseen juttuja, mikä on siis siinä mielessä niinku hyvä asia, että ne on kaikki samassa paikassa. Niin sehän helpottaa kummasti niiden työstöä. Mutta joo, mie en tiedä tavallaan, että mennäänkö me jopa tänään vai mitä me tehdään. Hello, Sarah. I have been contemplating our discoveries about the Angara at the Remnant City. I know who created me, and I know my purpose. I have also experienced not knowing. The difference is immense. You're heading into some deep waters there, Sam. Whole lifetimes are spent asking about creation, its meaning, if it has one, and if there was a motivating force. Are you asking if there's a god?
AI have concrete answers about why they exist. If I did not, I would look for them. Thanks, Sam. Nimenomaan. Se kyllä se elämän ja oman olemassaolon merkitys on niin kun, se on aika perustavanlaatuinen kyllä. Mielenkiintoista, jotenkin tosi siistiä, että kun Jaalilla oli tommonen reaktio tuohon asiaan, että jos sillä olisi ollut se, mitä mekin, tai niin kuin Sarakin selkeästi oletti, niin mä olisin ehkä vaan niin kuin sivuuttanut sen ja en olisi niin lähteä pohtimaan. Mutta mitäs? Hetkinen, eihän tää ole mitään. Hey there, got a sec? Sure. Halo? Thanks for... You know it. Ei täällä ollut mitään. Koska mehän ollaan siis Piipin kanssa kavereita, eihän meillä mitään seksiä. Kyllähän se seksiä taisi jo ehdottaa sillä jossain kohtaa. Mut kai me jutellaan nyt Suville ja katsotaan mitä tää niinku triggeröi tai edistää. There you are. Feels like I've been waiting forever. Meridian, set on a path its creators, disrupted by the Scourge, now lost. An unmanned ship is at the mercy of ocean currents. Now, think of Meridian as the ship, and the Scourge as the ocean. If we can somehow predict the currents and track them, we could figure out where the ocean's taken the ship. At best, that just narrows down the range of possible locations. It's better than nothing. Dr. Anwar's suggestion may indeed be our best chance at finding Meridian. The more we know about the Scourge, the better we can predict how it affects the things it comes in contact with. We'll need better data. Probes for the Scourge, and Garen star charts. The Initiative made charts of Helios from the Milky Way 600 years back. Perfect baseline. I can compare that to Helios at present. It'll give us numbers, but one set won't be enough. Sam, what exactly do we need right now? Readings from within the Scourge itself, collected by probes planted at key points. Once enough data is collected, we'll need Initiative resources for mining and analysis. Once that is done, I can build a predictive model that will recalculate Meridian's path. We have a plan. Now let's make it work. Everyone's counting on us. Let's bring them home. Joo. Scourge clusters probe for data. Okei. Okay. Ja tämähän sit mä kyllä haluan Suvin kanssa jutella ihan niinku muutenkin, koska siis hei, nyt meidän pitäisi jotain romanssijuttuja nyt ruveta kehittelemään. Hei Suvi! The team is completely blown away by what you found in the Remnant City. Back in the Milky Way, did it feel like this when you were out looking for Prothean artifacts? Absolutely. Got a crazy rush whenever we found something new. Rush? Yeah, that's what it is, isn't it? You know, the discovery of the Angaran origins have made me think hard about creation. If the Jardan were capable of creating life, then what does that say about God? You're wondering if he could be just a scientist? What if our creator is just like the Jardan, advanced but mortal, fallible? If you want to keep believing in a higher power who isn't just an advanced species, you'll find a way. You haven't had proof of a god before now. Why would this change that? Your faith will bridge the gaps. Uh-huh. You're saying I'll find some way to convince or delude myself? Ja se oli ehkä se, niin, toki se nyt oli se, mutta mehän ollaan kyllä vähän, että eihän me olla mikään sellainen niinku uskomaton people person, että kyllähän me vaikka Suvillekin voidaan vähän vahingossa sanoa, mutta sitten sit me kyllä korjataan meidän erheet, kun me huomattiin, että sanottiin vähän hölmösti. No, I wasn't really saying that. Ryder, don't be silly. Even if you didn't mean it, you were. That's what faith is. And I'm okay with that. Aha. I want to believe in something bigger than I am. So I will. Strangely, that makes me feel better about the whole thing. I do love how arguing with you clears up my questions. It's odd, but I like it. Well, that's what I'm here for. Arguments, apparently. Okei. Meillä on kyllä niinku, mä en kyllä tiedä, onko meidän Suvin kanssa silleen niinku ihan uskomattoman paljon kyllä niinku mitään kemiaa suoraan saattaa. Meet me at the laboratory on the Nexus, I have something I want to show. No niin, nyt. Mitäs sä haluat näyttää mulle, Suvi? I really hope my plan to find Meridian works, because if not, I don't know what we'll do. Don't worry about it. We've figured it out so far, haven't we? Yes,
We have. But that's no reason to... You know what? I'm just going to trust you. You are the Pathfinder, and you've brought us this far. You'll take us home. What are your thoughts on the origin of the Angara? You're not the only one who's asked that. It's going around, people saying it's unnatural. Are biotics natural? What about space travel, painkillers, clothing, fire? All of it's made our lives better. Why would I draw the line at life creation tech? But what about the ethics of the entire thing? I'd say the act of creation itself is indifferent. The intention behind it is what matters. Create people so they can self-determine and live meaningful lives? Good. Make people to serve as slaves? Bad. Very, very bad. I have to say I agree. The Angara are the same, whether evolved or created by some mysterious hand. Not everyone sees that, however. And knowing the Scourge was a weapon meant to destroy the Jardin makes me wonder. Maybe someone out there really hated what the Jardin were doing. I should get back to things. Sounds good. Joo, ihan siis kyllä niin. Varmasti niin kuin meilläkin tai meidän ajassakin isoja kysymyksiä. No, tietysti tekoälyn suhteen nyt ei tietysti ihan nyt vielä olla siinä pisteessä, että oltaisiin niin oikeasti sellaisia tämän tason tekoälyjä tai muita luomassa. Mutta ihan just vaikka niin tällaiset jotkut kloonausjutut ja muut tällaiset jutut, niin... Isoja kysymyksiä, mutta kyllä mä oikein tiedä. Tavallaan mä oon ehkä samaa mieltä kuin Suvi, että niinku itseisarvo tai niinku itsessään se luominen, koska kyllähän me luodaan vaikka mitä asioita jo nyt, niin se ei sinällään ole ehkä niinku hyvä tai paha, mutta just ne, että mitkä ne päämäärät siellä takana, luomisprosessin takana on, niin se ehkä ratkaisee. Sivki, vai siis hetkinen, eikö Kit Hasira, niin se oli tämän paikan. Sivki on vissiin tää, joo. Okei, eli onko tää nyt heti yksi probe-paikka vai? Deploying probe. This is one of the chosen data collection nav points. We should release a probe. The data collection probe is prepped whenever you're ready, Ryder. Energy emitted from this area appears weaker than expected. Yeah. Receiving Scourge readings. Joo. Jatketaanko me siis niinku täällä vaan vai? Musta tuntuu, että joo, mutta mä siis nopeasti haluan kyllä vielä katsoa, että tuliko meillä jotain niinku uusia tehtäviä. Et joo, tänne tuli siis toi Vortexilla, Nexuksella, noin molemmat Nexuksella. Joo, sen Nexukselta, joo. Eli me voitais kyllä ehkä varmaan tänään kyllä käydä ehkä Nexuksella.